Se on melkein aina, kun joku makaa jossain ja kysyt, että mitä sä katot sieltäkään tämmöistä TikTokkeja. Jos nuorisotyöntekijän pitäisi nimetä yksi sovellus nuorten puhelimesta, niin se on todennäköisesti TikTokin, ihan perus TikTokin selaaminen, niin onhan se nyt niin kuin nuoret tekee sitä koko ajan, ihan koko ajan. Niin siltä oikeastaan voi tässä työssä, jos on yhtään silmät auki, niin mun mielestä ei voi oikein välttyäkään siltä, että mitä siellä pyörii. Ja kyllä niistä tulee sitten niin kuin päivittäin kuitenkin keskusteltuakin, että mitä kenenkin feediin siellä tulee ja minkä takia semmoista tulee sinne. Ja kyllä. TikTok-tansseja täällä kuvataan aika usein, se on niin kuin melkein päivittäistä. Joo. Niin tulee just sitä, että hei, tuu kuvaa meille tää juttu, kun me tanssitaan tää TikTok-tanssi tai muuta, mitä ei kyllä niin kuin aikaisemmin ollut. Tilastoista riippuen noin 50-60% nuorista vastaajista käyttää TikTokia, mutta luku on varmasti tätä videota katsottaessa suurempi, sillä kasvutrendi on ollut nouseva. TikTokista ehkä näkyy enemmän se, että nuoria ajatellaan kovasti, että ne on diginatiiveja, että eihän siinä mitään, että puhelin kouraa, kyllä ne tietää ja osaa moderoida, mitä tapahtuu, mutta ei se ihan niin mene. Että varmaan just nämä sosiaalisen median ohjelmat ja toiminnat he osaa hyvin, mutta sitten tämmöisiä tosi paljon haasteita sitten ihan tämmöisissä perusohjelmissa, millä tehdään no vaikka asiointipalvelut. Aika paljon tarvitsevat siinä sitä mediakasvatusta, että minkälaista sisältöä kannattaa tai voi siis yleisesti ottaen seurata ja selata. Ja esimerkiksi vaikka noihin, mitä mennään vaikka TikTokin algoritmeihin, niin se, että meillä voi olla nuori keskustelemassa, että mä näen tällaista sisältöä jatkuvasti ja mä en tykkää siitä, mutta mä katon niitä, niin sitten kerrotaan, että kun se johtuu siitä, että kun sä katot niitä, että kun se algoritmi toimii, niin että se tuottaa sulle sitä sisältöä, mitä sä oot katsonut sieltä. Verken kunnallisen nuorisotyön digitalisaatio 2021 selvityksen mukaan 26% nuorisotyöntekijöistä käyttää TikTokia säännöllisesti työssään. Vuonna 19 luku oli vain 5%. Hyvin pitkälti se meidän kommunikointi on sitä, että ne nuoret näyttää, että hei, sieltä puhelimesta, että mitä he on nähnyt, tai kato miten hauska juttu, ja ne on niitä YouTube-videoita, tai kato me tehtiin TikTok-video, ja sitten näyttää, sitten me kysytään, että no mitä te olette aikaisemmin tehneet, ja sitten näyttää niitä videoita. Että se, että me tavallaan kommunikoidaan paljon niiden kanavien kautta, mitä ei ollut kyllä ennen vuotta 20, ainakaan tässä mittakaan. Tulee myöskin ne ikävät puolet sit sieltä, että varsinkin sulle nousee niitä, että kerrotaan siitä niin kun, että joku on lähettänyt nudekuvia tai että on kiusaamista ja on sitä niin kun ryhmistä ulos jättämistä ja sellaista, että ei pelkästään niitä positiivisia asioita, vaan myöskin sitä. Kirjailija ja käsikirjoittaja Paula Noronen totesi Mediapäivillä 2023. Ei ole ilmiöitä, joita lapsi tai nuori ei näkisi. Jos hän ei itse käytä TikTokia, niin kaveri käyttää ja kertoo siellä olevista ilmiöistä. Lähtökohta on, että he tietävät kaiken. Norrasen ääntä matki huonosti tekoäly. Saattaa olla, että joudutaan keskustelemaan vaikka TikTok-haasteista, että onko tuo järkevää. Mutta sitten samalla voidaan saada sitten, he ovat saaneet vaikkapa sen verkon kautta tietoa jostain aiheesta tosi paljon ja haluaa keskustella siitä niin kuin taas aikuisen kanssa, jotta he saavat tietoa siitä. Että on myös niin kuin semmoisia positiivisia puolia niissä esimerkiksi pikavideopalveluissa. Kyllä. Ja sitten niin kuin, kyllä niin kuin jonkunnäköinen keskusteluavaus tulee lähes päivittäin just johonkin digitaalisessa ympäristössä tapahtuneeseen. Että voi olla joku kuva tai joku video tai joku keskustelu ja sitten siitä keskustellaan ja sitten niitä välillä ratkotaan ja välillä kannustetaan, että hirveän hienostikin mennyt.